Tervetuloa taas ääniraitallisen valmennusvideon pariin. Tällä kertaa videot on kuvattu puhelimella, eli laatu on sen mukaista ja siitä pahoittelut jo tässä vaiheessa. Tosiaan tämä valmennus, mitä te just parhaillaan katsotte, niin tämä on ollut siis monta viikkoa sitten. Tästä on ehkä 3 viikkoa aikaa, mutta nyt vasta kerkesin tämän tehdä. Ajattelin tietysti, että parempi myöhään kuin ei milloinkaan, niin sen takia sen julkaisen. Eli tämä valmennus on mun ja Vilhon, joka tässä kuvassa siis on mun kanssa tämä puoliväli ruuna, niin ensimmäinen estevalmennus. Sitä ennen mä olin hypännyt Vilholla ehkä 3-4 kertaa, en ihan muista tarkasti. Me pyydettiin toi meidän valmentaja paikalle ja nimenomaan sillä ajatuksella, että mennään vaan puomeja ja kavaletteja, eli ihan semmoista tosi perusjuttua, koska meillä on sen verran vähän yhteistä esteuraa takana. Vilhohan on tosiaan, se on 8-vuotiaaksi kääntynyt puoliveri ruuna, joka on enemmän koulukäytössä tällä hetkellä, eli mä oon se, joka sille tällä hetkellä hyppää. Ja se on aika semmoinen energinen ja reaktiivinen hevonen, mutta ihan älyttömän ihanalla työmotivaatiolla liikenteessä, eli yrittää kyllä aina parhaansa. Ja sillä on hypätty nyt viime aikoina sen verran vähän, että se on aika virkeä noissa hypyissä, niin sen takia meillä on tehtävänä saada sitä vähän kontrolliin, tai mulla vähän paremmin kontrolliin tuossa esteiden välissä ja tehtävissä. Ja tässä te näette, me ollaan tultu siis alkutunnistan ihan vaan tällaista puomilinjaa, eli yksi puomi, josta sitten ravissa jatketaan vielä ravipuomit, ja sen jälkeen pitäisi nostaa laukka ja päästä laukkaamaan sitten yhden puomin yli. Ja tässä niin kuin näette, mä joudun pysäyttämään Vilhon pari kertaa, koska se nostaa aina väärän laukan. Se väisti tuolla seinällä jotain, se vähän pelkäs mukamas jotain. Tämä hevonen on semmoinen, että se saattaa välillä vähän kyttäillä ympärilleen ja vähän ehkä säpsyillä muita hevosia, mutta sekin on vähentynyt ihan tosi paljon, että kun mä oon oppinut vähän ratsastaa sitä, niin se keskittyy silloin paremmin sitten muhun. Että nyt toivon sitten, että tällä viikolla saisin meidän valmennukseen keskiviikolla jonkun kuvaamaan, koska te näette sitten, miten iso ero siinä on jo tässä 3 viikossa tapahtunut. Me nykyään pystytään hyppäämään jo ihan niin kuin esteitä, eikä mennä pelkästään näitä puomeja, ja ollaan päästy hyppää ihan niin kuin jotain metriäkin ja yli jossain vaiheessa. Mutta tässä niin kuin huomaatte, niin on tosiaan vielä meno vielä vähän hallitsematonta. Meidän piti tässä tulla puomilta tuollain kaarevasti 3 laukka-askelta muistaakseni tässä välissä oli, ellen katsonut äsken ihan väärin, eli 1, 2, 3 kyllä. Ja jatkaa sitten vielä suoraan ton jälkeen ja myöhemmin tonne toiselle kavaletille tai puomille, mikä siellä on. Ja tässä välissä ei tarvinnut vaihtaa laukkaa, mutta Vilho tarjosi sitä vaihtoa itse, joten sit mä vaan ohjasin sitä sinne puomilta toiselle. Et tässä vaiheessa meidän valmentajan sanojen mukaan niin se tärkeintä ei ole se, että semmoinen vaihto laukkaa, vaan se, että se säilyisi suht tasaisena se rytmi ja se tulisi keskelle noita puomeja ja että se malttaisi vähän. Niin kuin huomaatte, niin mä joudun ottaa välillä vähän isommat pidätteet ja sitten se jatkaa välillä noiden nesteiden jälkeen just ristilaukassa ja sitten mun pitää ne korjata siinä. Mutta noikin vaan korjaantuu toistoilla. Se on mulle ollut hirveän opettavaista ratsastaa näin erilaisilla hevosilla, koska kun te katsoitte vaikka videoita, missä mä hyppään Zampilla, niin sehän on niin älyttömän kevyt sieltä edestä ja niin mun asetuksilla, että mä pystyn tekemään esimerkiksi tämmöiset tehtävät, että mä pystyisin ottaa tuohon väliin vaikka 3 laukkaa tai 6 laukkaa. Mä pystyn tosi hyvin säädellä sitä sen tahtia tai niitä askelmääriä, mitä siihen tulee väliin. Ja mä pystyn liikkumaan sillain pyöreänä ja tekin ne asiat just sillain, kun mä halusin. Mutta esimerkiksi Vilhon kanssa tässä vaiheessa mä en ollut todellakaan vielä kovin hyvin sisällä siihen, mitä sitä pitää ratsastaa. Ja kun se oli niin paljon itse menossa, niin mulla oli välillä vähän vaikeuksia, että hei, että mitä mun pitäisi missäkin kohtaa tehdä. Ja se on ollut hirveän hyvä, että pystyy, joutuu kyseenalaistamaan sitä omaa ratsastusta, koska ne samat asiat, mitkä toimii Zampilla, niin ei välttämättä toimi sitten näiden muiden hevosten kanssa. Et Vilhohan on ihan todella hyvä tuolta edestä, se liikkuu ihan luonnosta tosi pyöreänä. Niin kuin te näette noissa väleissä, mutta sitten näin esteellä niin se vähän innostuu ja käy vähän ehkä vahvaksi. Ja sitten se nostaa vähän päätä ylös ja jättää sen alakaulan tosi vahvaksi, jännittyy sitten alakaulasta. Niin sen takia sitten välillä mulla tulee semmoinen, että
se ei ihan mene pidätteet läpi suusta, mutta sillä on ihan perus, muistaakseni nivelkuolain, semmoinen aika ihan tavallinen Sprengerin kuolain, että sillä niin kuin pärjää kyllä tosi hyvin, että ei sillä tarvitse kovempaa kuolainta laittaa suuhun. Ja tässä me ruvetaan nyt toistaa semmoisena, mitä nyt ei voi sanoa kahdeksikoksi, mutta tämmöisellä kiemuralinjoilla tätä tehtävää. Ja tässä niin kuin tärkeintä oli se, että just että sai säilyttyä sen rytmin koko ton linjan ajan, koska ne oli tasan samat välit molemmissa. Ja esteiden jälkeen mä en lähtenyt tekemään niitä vaihtoja sillä tavalla ja askeleessa, vaan otin aina ravin kautta. Vaihdot, Vilho kyllä osaa vaihtaa, mutta ne ei ole sille niin automaattisia, että mä lähtisin tekemään sitä, koska se vaatisi sitten vähän treeniä aina lisää. Tossa se teki taas kyllä vaihon ihan hyvin, että se niin kuin osaa kyllä vaihtaa. Ja mä teen ihan suosiolla aina näiden linjojen väliin voltit, jos on tarve, koska mun mielestä on parempi lähestyä näitä tehtäviä hevosella, joka on tasapainossa, kuin että lähtisi vaan ihan päättömästi tykittää aina mihin sattuu. Ja niin kuin huomaat, niin sielläkin jäi ristilaukalle, mutta sitten vaan ravin kautta vaihto. Ja taas vähän volttia, että saadaan hevonen takas omien apujen väliin, eli ohjaajan pohkeen väliin. Vilho on kyllä siitä ihana, että se on niin kuin tosi menossa noille esteille, ja se ei mindaa, vaikka tulisi aina vähän lähelle tai vähän kauas. Että se kyllä niin kuin menee kaikesta yli, ja se on sillä tavalla hirveän fiksu hevonen, että esimerkiksi myöhemmissä valmennuksissa, jos se on ottanut ihan hyvästä ponnistuspaikasta puomin mukaan, niin se kyllä korjaa sitten seuraavalla kerralla. Että se ei missään nimessä ole tyhmä hevonen, että se kyllä niin kuin osaa katsoa sitten, mihin se jalkansa laittaa, jos se tekee kerran virheen. Ja se ei myöskään mindaa, jos tulee välillä vähän lähelle tai vähän kauas, että se niin kuin totta kai no ei nyt ihan mistään idioottipaikoista hyppää varmaan kukaan hevonen, mutta se on sillä tavalla tosi kiltti hevonen, että se kyllä yrittää parhaansa kaikissa tilanteissa. Ja se on tietysti positiivista tuommoisen, ei nyt nuoren hevosen kanssa, mutta kokemattoman hevosen kanssa. Ja sitten tässä kuvassa näkyy nyt sitten Aksu. Mä laitoin tähän perään niin kuin Taina valmennusta, vaan tämä on mun itsenäinen ratsastus. Olisiko ollut samalta päivältä, voi olla. En ole ihan varma enää, mutta tästäkin on siis aikaa. Ja Aksu on ennenkin esiintynyt mun blogissa ja videoilla itse asiassa myös. Mulla on joku video, missä oli kahden hevosen tallipäivä tai joku vastaava. Ja siinä mä kuvasin, kun menin ensimmäistä kertaa ikinä Aksulla, ja se oli ihan sairaan kiva. Mä muistan ikuisesti sen, miten mä aina sanoin sille kameralle, että en ole koskaan ratsastanut niin kivalla hevosella kuin tää on. Ja se pitää kyllä edelleen paikkansa. Aksu on älyttömän osaava. Sehän on kisannut ihan isoja luokkia esteillä omistajansa kanssa. Ja se on nyt itse asiassa muistaakseni, en nyt mene sanoa, 8 tai 9-vuotias jompikumpi. Olisiko ollut 9-vuotias. Mutta ihan älyttömän kiva ratsastaa sillä mielessä, että sillä on tosi tahdikas ravi. Ja sillä on takajalat ihan uskomattoman niin kuin vahvat, jos niitä mä osaisin ratsastaa. Tai siis jos mä osaisin ratsastaa ne oikeasti aktiiviseksi. Se osaa esimerkiksi mennä piaffia niin kuin oikeasti kunnolla. Et se oppii tosi nopeasti asioita, ja se on tosi niin kuin semmoinen, miten sen sanoisi, muovailuvahatyyppinen hevonen, eli sä pystyt tekemään sillä vähän mitä vaan. Et jos sä pyydät, että mene avoon, sit sä pyydät kaaskeleen jälkeen mene sulkuun, niin se tekee kaiken ihan kyselemättä. Ja sille on kaikki tuntuu olemaan tosi helppoa. Vaikka se onkin tommonen iso hevonen, että se ei missään nimessä ole. Se on jumpia tosi paljon isompi. Ja sekin on ollut mulle tosi kivaa mennä semmoisilla oikeasti isoilla hevosilla, jotka on sitten taas tosi erilaisia ratsastaa kuin Champ, koska se opettaa mua ihan älyttömästi. Ja tässä Aksun kanssa kuvattiin ihan vaan tosi pieni pätkä. Mä pyysin meidän tallilaista kuvaamaan ihan vaan muutaman hetken, kun mä ratsastin sillä. Eli nämä on kaikki oikeastaan tasan putkeen kuvattu. Et sit sen jälkeenhän tää kuvaaja lähti pois, ja sitten mä jatkoin työskentelyä vielä itsekseni hyvän tovin. Mutta tosiaan Aksun kanssa
mä saan käydä myös kouluvalmennuksissa aina silloin tällöin, jos tuntuu siltä mun oman kouluvalmentajan tunneilla, ja oonkin menossa itse asiassa tällä viikolla perjantaina, ja toivon, että saisin ehkä sinne jonkun kuvaamaan. Ja mä oon nyt tässä mennyt tällä hevosella Champin lähdön jälkeen 2 kertaa viikossa. Ja yleensä mä teen aika paljon kaikkea, niin kun, no nyt mä oon mennyt tosi paljon ilman jalustimia myös, mikä on ollut mulle tosi hyvä, koska mulla on vähän tapana, tai niin kun taipumuksena ollut nyt jäädä mun oikealla jalalla jotenkin kiinni hevoseen. Et mun vissiin oikea lantio on jotenkin hyvin eri asennus kuin vasen, jolloin se oikea jalka jää vähän turhan eteen tuosta niin kun nilkan kohdalta. Ja sitten se ei ole tietenkään ikinä hyvä, että menee tällä tavalla, joten olen sitten harjoitellut ilman jalustimia menemistä. Ja tällä hevosella, vaikka se nyt ei ehkä tässä videolla näytä siltä, niin sillä on ihan äärettömän isot tai semmoiset niin kuin voimakkaat, vahvat liikkeet. Esimerkiksi tässä laukassakin toi takajalan liike, sisätakajalan liike, se on ihan niin kuin, se on ihan uskomattoman ison tuntunen sinne selkään verrattuna Champiin, joka oli tosi suorajalkainen takaa, ja se otti silloinkin, kun se oli oikeasti takajalkojen päällä, niin se liike oli sellainen hyvin tasainen, niin että Aksulla on todella tämä niin kuin oma moottori tuolla takaa, se pystyy työntämään sieltä kunnolla, niin se kyllä vaatii multakin noita vatsalihaksia ja istumalihaksia, että siellä pysyy niin kuin tasaisesti kyydissä, vaikka se ei ehkä tässä siltä ihan näytä. Mutta tosiaan, niin mitä mä yleensä teen Aksun kanssa, niin vähän just jotain avotaivutuksia ja väistöjä. Ja kun se osaa se hevonen, niin se mitä niin kun mä pystyn sen kanssa tehdä on, että mä just treenaan sitä mun omaa tekemistä ja mietin sitä mun omaa asentoa ja olemista. Että silloin mun ei tarvitse keskittyä todellakaan siihen, että tekeekö tämä hevonen tai osaako tämä hevonen tehdä ne asiat, mitä ehkä näytte nuorten kanssa sitten tai kokemattomampien kanssa tulee sitten tehtyä. Et se on niinku mulle semmoinen oikeasti, voisi sanoa, ihan loistava mahdollisuus, että mä saan ratsastaa tämmöisellä NS-opetusmestarilla, koska se kehittää mua eteenpäin ratsastajana myös ihan valtavasti. Ja ennen kuin mä nyt aloin mennä Aksulla 2 viikossa tuon Champin lähdön jälkeen, niin mähän menin sillä myös satunnaisesti aina tässä niinku vuoden sisällä, ehkä 2 kuukauden välein kertaalle aina, että niin kun ei ollut sillä tavalla vieras hevonen mulle. Että olen päässyt kyllä menemään sillä aikaisemminkin. Ja mikä on ehkä haastavaa mulle Aksun kanssa, niin se löytyy se haaste ehkä siitä ravista. Että mä en jää liikaa pompottaa sitä paikalle, vaan mun pitäisi antaa sen myös mennä vähän eteen, koska kuitenkin se on iso hevonen, niin sitä ei saa jäädä pitää liikaa. Mutta sillä on kyllä niinku kyky oikeasti laukata ihan paikallaan tai sitten mennä reilusti eteen. Mutta tämmöinen hevonen. Toivottavasti saa videoita sitten lisää.